todella nuorta porukkaa, mutta hyvin on Erikakin pystynyt alkukauden pelaamaan ja nyt Linnean paikka tosi. Viime hetkellä pääsee siinä mä rankatankat katkoon ja laukaus lähtee ja se uppoaa maaliin. Siinä ottelun avausmaali ja sen iskee kotijoukkue. Katsotaanpa nyt tarkalleen, kuka se sieltä iskee. Vastahyökkäyksen jälkeen se tulee. Onko se Virkkunen? Kyllä se taitaa olla. Pystyvät kyllä hyvään pallolliseenkin peliin parhaimmillaan. Valtola levittää toiselle puolelle. Sitten on jälleen loistava paikka toisella puolella ja peli on 1-1. Nyt sahaa kyllä tämä loiston kakkosövit ja taitaa olla Tuuli ja Lahti. Kukas muukaan? Niin, ei näyttävin, mutta oikeassa paikassa pääsee puttailemaan tuolta takatolpalta aika helpon näköisesti noita maaleja. Oli hienosti pelattu. Viivi Kettunen teki liigauransa toisen maalinsa. Tuo maali kuitenkin oli laiha lohtu, nimittäin TPS nappasi kotonaan 2-1 voiton. Tuossa viime viikon loppuna, kun sitten pomppii kyllä todella onnekkaasti, mutta onni se on ansaittava ja jälleen se on Virkkunen, joka siellä näyttää viimeisenä kosketuksen tuohon pallon saaneen. Liimatta pelaa väliin, Virkkunen levittää, hienosti lukee nyt Emilia Pietilä ja lähtee katkoon, Niini Koski lähtee harhauttamaan ja laittaa komeasti maalin kattoon. Kyllä oli nyt komea yksilösuoritus Sini Niinikoskelta ja se on Niinikoskelle tämän kauden toinen häkki. Oli upea maltti viimeistelyllä ja Niinikoskikin on tätä nuorta kaartia. Laitavääntö käynnissä, Koski nappaa pallon, sitten päätylanku kautta Grönruus pelaa nopeasti keskelle. Jälleen on katkon paikka ja se myös tulee ja onpa komea maali. Linu Koivisto iskee pallon oikeaan yläkulmaan ja näyttää siinä, että ei ole kyllä Koivisto missään nimessä optimaalisessa laukaisuasennossa, mutta sinne se lähtee ja sinne se sujahtaa. Näin myöskin Linu Koivisto nousee rankkojen akkojen pistepörssin kärkeen. Ollut todella hyvä ja on sellainen aika rämäpäinen pelaaja, vaikka ei ole mikään isoin pelaaja, niin oli hänelle ehkä tällainen tyypillinen peli. Nyt sitten Viivi Kettunen ja tolpan kautta sisään ja kukas muukaan kuin Jenna Virkkunen sen syötön tarjoilee. Nyt kaksi salamamaalia heti peräkkäisissä vaihdoissa. Viivi Kettuselle liigauran kolmas maali ja nyt on Kettunen kahden pelin maali putkessa. Kääntynyt ne roolit sitten miesten puolella. Taitaa olla 2+9 sitten Lastikalla. Joskus maalintekijästäkin tulee pelintekijä ja päinvastoin. Keihäs saa pelattua omille. Laukaus lähtee ja komeasti lähteekin. Erika Koski kaventaa 4-3. Oli hienosti Erikalta katsottu laukkaan se just oikein Korkunen takakulmaan tuosta sektorista, niin aika ottamaton maaliva. Tämä on kyllä selkeästi ankkojen vaarallisin kenttä ollut tänään, että maalien lisäksi niin pystyneet kyllä hienoon peliin. Vielä mielenkiintoista nähdä, minkälainen pörssipäivä Jonna Virkkuselle tästä lopulta muodostuu. Tähän mennessä 2+1 tehot. Laukaus lähtee ja Viivi Kettunen rystyllä takatolpalta sisään. Jonna Virkkunen toimittaa ja Viivi Kettunen niittaa pelin 5-3. Laura Liimatta. Kaana löytää hyvin välistä Virkkusen ja Virkkunen levittää ja sieltä tulee seuraava. Laura Liimatta lyö pallon maalin kattoon ja peli on jo 6-3. Mielenkiintoista nähdä, että minkälaiseen tehomyräkkään yltyy, kun tuossa haastelin, niin sanoi, että mukava nyt pelata, kun pitää vähän lähteä välillä hyökkäämään. Näin tulee Ulla Valtola ja komea levitys. Onpa kyllä, nyt on kyllä komea. Komea suoravivainen maali. Tuuli ja Lahti iskee tämän illan toisen maalinsa 6-4. Saara Pilto pelaa laitaan. Uudestaan Pilto pelaa takatolpalle ja korjataan sen verran, että se on Linnea Muran, joka sinne pelaa ja Pilto laittaa lavan väliin.
7-4 ja nyt oli tärkeä maali. Oli Piltolta hieno peli. Vaikka loisto nousi ja joukkue ja kohtuu nuori, niin on kuitenkin tässä vuosien saatossa joku se mitallin tuolla tyttöpuolella. Ai sentään. Essi Ronkainen nyt etukulmasta yllättää Hermanssonin. Nyt kun aloin hehkuttaa, että loisto kuitenkin tottunut olemaan aika vahva myös näissä pelien lopuissa nuoresta jättää huolimatta, niin 4 maalin johtoasema Ankoilla ja kello käy koko ajan heille ja aika hyvin malttavat tuon keskustan kyykkiä pieneksi, että ehkä vaatii nimenomaan niin kuin tässä Niinikoski lähti hakemaan. Että ja nyt sitten pomppii, nyt pomppii ja se pomppii maaliin. 8-5 ja onko se Klara Sofia Grönberg, joka tuon maalin iskee? Yleensä aina kun aukaisen näköjään suun, niin tulee joo, maali. Mutta joo, tänään on jinksattu aika monta maalia. Ja tämän ylivoiman ajan niin ei hae edes maalia, vaan pitää pallon omalla joukkueella. Jäisi minuutti kelloon 3 maali etumatkalla. Että nyt antaa niin kuin loistolle mahdollisuuden ottaa 5-5 pelin tähän. Tähän todennäköisesti maalivahti kohta lähtee. 2 minuuttia jäljellä. Keihäs hakee rystysyöttöä. Keihäs uudestaan ja laittaa komeasti maalin kattoon. 8-6. Tästä tulee vielä peli. Ylivoimaa tosi vielä 54 sekuntia jäljellä, mutta siitä huolimatta saadaan kyllä aika monen Hitchcock vielä aikaiseksi. Ja nyt on kyllä todella hiljaista Kastellissa. Tällä hetkellä jännitys on kyllä, se on kliseisesti sanottu, mutta se on käsiin kosketeltavissa. Niinikoski laukoo ja sinnehän se menee. 8-7. Uskaltaako nyt palata tuohon hetkeen, kun tuli 8-4 ja sanoin, että Loiston tytöt on näitä otteluiden lopuissa ollut vahvoja? Valtola on päässyt jo boksista pois. Nyt pääsee liimatta katkoon. Avaus keskelle Nevala. Nevala eteenpäin ja onko siinä viimeinen nitti? Essi Ronkainen toinen maali tänään 9-7. Ja Ilona Nevalalle myöskin Salibandy liigauran toinen pinna. Se on syöttöpinna. Uskallataan tässä sanoa, että viimeinen nitti. En uskalla sanoa yhtään mitään enää. Otan takaisin tuon viimeisen niitin.